Hellurei. Pannaanpas tuota valoa vähän tähän kansalle. Mistä se niinku näkyis parhaiten. No, jospa se siitä näkyis. Elikäs, nyt tehtäis sitten tommosia muikkupihvejä aluks. Mulla on tässä tämmöstä melko isokokoista muikkua. Ja sitten kun tuota muikku kun perkaatte sitten, niin tämmönen vesiastia. Tähän kannattaa pistää nämä muikut aina. Ja on niin mukavasti ottaa aina ja pystyy samalla vähän huuhtaa sen. Mutta pihvitarvikkeet lähtee tällä tavalla tulemaan. Siihen tarvitaan sakset. Tai näin minä ainakin on tämän tehnyt. Lähdetään ja otetaan eväät pois. Maha auki. Pää pois. Sitten tyhjennys. Näin. Katkaistaan nyt vielä tuo pyyrstökin tuosta. Noin. Ja tästä lähdetään ja painamalla painetaan tuo selkäranka irti ja nostetaan koko pakettina sitten pois tämä ruoto. Ja tässä on valmis muikkupihvi. Näin. Elikkä tuosta mennään. Ja sitten tyhjennys noin. Pikku huuhtelu. Ja tästä lähdetään ja painetaan vaan noin ikään keskeltä ulospäin ja nostetaan selkärankaruoto näin pois. Tämä on hyvin hyvin yksinkertainen homma. Tuolta se menee mukavasti noin. Tällä tavalla. Muikusta on niin mukava tehdä pihvejä ja taikka siis sanotaan filettä. Kun se lähtee näin mukavasti tämä ruoto pois. Tietysti toinen vaihtoehto on puhkoa muikut. Elikkä tuota minä olen tälleen ihan perinteisesti vaan puhkonut, elikkä tuosta pannaan peukaloa läpi, käännetään ja sormien väliin jääpi sitten kidukset ja tässä on suoli ja kidukset yhtä aikaa lähtee pois. Näin. Se on nyt paistovalmis suoraan. En tiedä onko tämmöisessä videossa nyt minkäännäköistä järkeä sikäli, että kyllä nyt kaikki varmasti osaa nämä perus kalankäsittelyhommat, mutta eipä näitä pakko oo kateilla, joka ei halua. Minusta on ihan kivaa. Kivaa käsitellä kaloja ja lihoja. Näin. Ja tällä tavalla kun tekee sitten itse aina nämä pihvit, niin taikka fileet, niin on varmasti tuoretta ja kalanmaku on tallella. Noin. Tuossa on mulla vaan tuommoinen kuppi, mihinkä minä nakkelen nämä paistovalmiit pihvit sitten. On se jännä pihveiksi niitä sanottaa, vaikka ihan ne on vaan pelkkiä fileitä. Ja silakasta ihan samalla tavalla. Muikku ja silakka kulkee aika paljon käsikäessä tämän
tämä homma osalta, vaikka muuta yhteistäpä niillä ei sitten olekaan. Tiesittekö muuten, että semmoista kalaa kuin silakka, semmoista kalalajia ei ole olemassakaan. On muuten tosi. Mikäkö se sitten on? Se on silli. Näin on mut. Silakaksi pelkästään nimitetään tietyn alueen silliä, joka kasvaa aika pienikokoiseksi. Ja tiedättekös mikä tämä kala on? Tämä muikku. Se on siika. On muuten sekin totta. Elikkä ne on korekoonnut suvun kaloja molemmat. Ja ovat niin lähellä toisiaan, että niitä ei oikeastaan erota muu kuin koko. Ne risteytyy keskenään. Niillä on täysin yhteensopiva genetiikka. Kutuaika on sama. Ulkonäkö samaa kutakuinkin. Ja jos katsotte, tämä on niin kuin pieni siika. Rasvaa evää löytyy. Tällä ei ole siian kanssa kovinkaan paljon eroja. Muuta kuin tosiaan tämä koko. Tänne on jänniä asioita loppujen lopuksi nämä rotuasiat. Mutta totta ovat. Siika ja muikku tosiaan, niin ne risteytyy keskenään. Molemmat on kudultaan samaa aikaisia suurin piirtein. Ja niiden risteymistä kehittyy kaloja ihan. Ne on täysin yhteensopivia. Se on jännä juttu, eli monet ihmiset pitää muikkua ja silakkaa vähän samantyyppisinä, mutta todellisuudessa niillä ei ole kovinkaan paljon yhtäläisyyksiä. Jo yksistään se, että en ole hirveän monta silakkaa nähnyt täällä sisävesissä. Sillit on merikaloja enimmäkseen, kyllä. Noin. Se ei vienyt kauan ja otetaan tuo viimeinenkin tuosta vielä. Puhkastun muikku. Saksilla tosiaan on näppärä tehdä tämä homma. Niin. Ja kuten näkyy, niin tämä on tyhjä. Se lähti tuon pään mukana kaikki nuo roippet pois. Tällä tavalla. Ja sielläpä nyt on sitten runsaasti tuommoista paistettavaa materiaalia. Sitten on tässä pienempää muikkua. Mä pistän tuohon vetteen nämäkin. Sieltä on vähän isompi satsi. Tämä minä ajattelin savustaa. Jahka minä saan hitsattua tuon savupöntö esiin kondikseen, kun siitä on taas kerran pohja ruostunut puhki. Mutta näin. Nämä tosiaan vain tällä tavalla puhkotaan.
tämmönen puhkottu muikku sitten, niin se on jo valmis. Tekipä siitä mitä hyvänsä. Tästähän voi tehdä vaikka muikkusäilykettä. Lasipurkkiin. Se on muuten hyvä keino. Tälleen keväällä kun tuota monellakin ihmisillä katiskoita järvessä, niin tuota särki on semmoinen kala, mikä kannattaisi hyödyntää. Siitä saa aivan loistavan särkisäilykkeen. Ihan lasipurkissa ja se kestää monta vuotta. Ei mene miksikään, kun se on ihan oikeasti säilyke ja umpiossa. Senkin tekoon me voitaisiin tuossa kahtoa joskus, kunhan minä kevätsärkiä katiskalla saan. Ajattelin nimittäin tehdä taas pitkästä aikaa särkisäilykettä. Mutta kerrotaan nyt tässä vaiheessa karkeasti, eli säreet siivotaan perinteisesti suomustamalla. Jos oikein hyvä haluaa, niin käyttää savupöntössä. Sitten lasipurkkiin. Öljyä. Pikkusta vaille täyteen se purkki, eli siihen kurviin asti, mikä on siinä kanne alla, mistä se ohentuu sitten sinne kanteen päin. Niin siihen asti öljyä. Ja suolaa. Ja sinne sitten vaan silmälleen tökitään, eli tällä tavalla pystyyn siivottuja ja mahdollisesti savupöntössä käyneitä särkiä. Niin paljon kuin sinne mahtuu. Kansi kiinni. Ja kylmää uuniin. Virta väännetään 125 astetta, mutta ei yhtään yli. Se on tarkka. Kansi kiinni 125 astetta ja 8 tuntia. Sitten kun on 8 tuntia ollut, niin sen jälkeen katkaistaan virta ja annetaan jäähtyä sinne vaan paikalle. Ja silloin ne purkit mettää itsensä vakuumiin ja sen erottaa siitä, että missä on kannet lommolla alaspäin, niin ne on mennyt vakuumiin ja ne missä ei ole, niin sillä tavalla tapahtunut, niin ne syyvää heti samaan tien. Mutta ne mitkä on vakuumissa, niin ne säilyy ihan kellarilämpötilassa, niin en tiedä kauanko, 4 vuotta vanhaa minä itse olen syönyt, joka oli ihan täysin ehta vielä. Ja ei kukaan usko, että se voi olla särki. Se on tullut tosiaan, kun se savupöntössä käyttää, niin se kun tälleen pyrstöstä ottaa kiinni, niin se pysyy vaakatasossa. Se on semmoinen napakka. Se ei ole tämmöinen löysä. Niitä on mukava nostella vaikka voi leivälle siltä. Ja on varma, että ei ole ruodon ruotto. Ne kyllä pehmenee kaikki. Ja tämmöisestä muikusta, jos haluaisi tehdä muikkusardiinia vähän samalla tavalla, niin jo vain. Näinpä tuli juteillessa nämäkin siijat. Eli siis muikut siivottua. Tämä on aika nopea tyyli muikun perkaukseen. Taikka jos joku tyyli on nopeampi, niin minulla ihan sama. Nämä on pärjännyt tällä ihan loistavasti. Jees. Minäpä alan paistella noita pihvejä tuossa ja taikka fileitä siis. Ja sitä ei varmaan tarvii välttämättä kuvata, koska kaikkihan sen tietää, mitenkä tuommoinen muikkufile paistetaan. Tässä oli tämmönen pläjäys tällä kertaa. Jatketaan taas tästä. Morjens!
No niin, enhän minä sitten malttanut olla tekemättä video yleisön pyynnöstä huolimatta tästä muikun paistosta. Elikkä ne muikkufileet, mitä tuossa aikaisemmin otettiin irti noista muikkusista, niin nytpä niitä oikeastaan voitais tässä vähän ikään kuin paistella. Siinä on pikkutilkka öljyä pannussa ja pannaan siihen vielä vähän voita. Noin. Ja tässä mulla on nyt sitten valmiiksi jauhotetut komiat muikkufileet. Ja ei muuta kuin sinne nahka eellä pannuun. Se muuta kannattaa muistaa, että kala kannattaa aina laittaa nahkapuoli eellä ensin tuonne pannuun. Se ei sitten ihan niin paljon käpristele. Noin. Pidäköhän tuohon saat yhden survottua vihjeen. Kevyesti. Noin. Eikä tehnyt tiukkoakaan, paitsi vähän. Noin. Otan lautasen. Hetkinen. Tähän kelepaa tämmönen kertakäyttölautanen ihan yhtä lailla. Joo. Tästäpä se. Käännetäänpä vähän kamerata noin suorempaan. Se on tarkkaa homma. Kameran pitää olla suorassa. Ketäpä tuo sitten oikeesti häirinnö? Ehkä minua vaan. Atulat on hyvä juttu. Kannattaa muuten YouTubesta katsoa se Markus Kajon naurun paikka -ohjelmasarjasta oleva pätkä, missä se kertoo tämän Ota Atulat jutun. Se on kyllä hauska juttu. Siinä eräässä perheessä jäi lentäväksi lauseeksi erinäisten mutkien kautta, joka paikkaan sanoa vain, että Ota Atulat. Ja kannattaa käydä sinne tsiikaamassa. Noin, siinäpä ne pikkuhiljaa kurkistellaan. Nami. Vot. Siihen voi sitten ihan tämmösen pienen siivu aina napata voita välillä, jos tuntuu, että sillä kärsitään kuivuutesta. Noin, jokohan sitä voisi sitä niinku flipata ympäri. Joho, ai. Ollaanpa sitä hienon näköisiä. Noin. Jollain tavalla niinku en voi välttyä semmoiselta ajatukselta, että maistus varmaan kelle tahansa. Ainakin minulle maistus kyllä. Kovin paljon ei vaan hirviä aina syö, mutta aina se joku kala on pakko vaan maistella. Ja kalahan on sillä tavalla
aika kevyt ruoka taikka terveellinen ruoka muutenkin, että sitä nyt kestää meikäläisen pötti pikkusen paremmin. Tai kyllähän mulla maha kestää, mutta muutenpa on sitten tuo syöminen vähän niin ja näin. Mut on se sentäs mukava, että saa tehdä näitä ruokia. Se on se kaikista mukavin juttu. Oi. Näyttääpä hyvälle. Ainakin minun mielestä. En tiedä miten nyt teidän mielestä. Noi. Pannaanpa tuonne lautaselle nämä kypsät ja sitten pistetään uusi satsi taas tulemaan. Pääsittehän nuo tällä lastalla vähän mukavammin. Juhu. Tässä kääntöhommassa on nämä pihtoset ihan mukavat, mutta sitten tämä lasta taas osoittaa paremmuutensa tässä pois ottamisessa pannulta. Pikkunen tilkka öljyä. Noin. Ja pikkunokaren voita. Noin. Ja vielä jokunen file näitä oli. Saattapi olla niin, että se minun savupönttö ei nyt joudu ihan tälle illalle, kun siinä näkyy olevan jonkun verran niitä hitsaushommia, niin pitää katella tuolta semmonen sopiva pelti, jonka minä siihen sitten Esapin pikaliimalla tykkään kiinni. Sen verran palannut jo puhki, että siellä tulee liekitettyjä kaloja aika helposti sitten. Ei ole enää savustettuja, ne on liekitettyjä. Pannaanpas tuohon muutama tämmönen näitä puhkottujakin muikkuja nyt sitten tänne pussiin. Pannaanpas pussiin ja näkyisiköhän se tuosta. Ei se ihan näy, mutta se kohta näkyy hetkinen. Noin. Ravistellaan vähän sitä jauhopolitiikkaa näihin. Näin. Tähän nämä samalla paistuu nämäkin muhkotut puikut. Minä olen yleensä tuon pää jättänyt niin paistoajaksi tähän paikalleen. Syystä siitä, että jos sen katkaisee pois, niin siinä voi sitten käydä semmonen homma, että siitä pikkusen mitä lihaksiston nesteitä voi valahella tuonne pannun pohjalle. Ja ne kun mielellään haluaisi kaikki säilyttää tuolla kalassa, niin minä olen sitten, jos se jotakuta häirihtee, niin minä olen sitten paiston jälkeen tempattu se kaalin niiltä irti. Minua se ei ole kyllä paljon häirinnyt, minä olen turvonnut kitaani ihan päineen päivinne. Minun mielestä kun muikussa kaikki on ihan syötävätä. Paitsi se suoli, mutta se otetaan jo muutenkin peraadessa pois. Noinpa taas tuli mukavan näköiset fileet siihen. Kyllä. Näin. Ai, kyllä se on
monesti tullut nähtyä semmonen asia, että ennakkoluuloisuutta monet ihmiset torjuu erittäin hyvän ravintoaineen ihan sen takia, että ne vaan ronklaa noiden kalojen kanssa. Ja joku yksi tai kaksi kalaa, mitä mukaan voi syödä, ja kaikki muut on paskaa. Kyllä se ei ole totta ollenkaan semmonen. Joidenkin mielestä se on pelkästään se lohi, ainut jota voi pikkusen syödä. No, kyllä minun mielestä tämmönen muikku kuitenkin, niin on se aika nami. Ja jos sanotaan, että lautaselle semmonen tämmönen aika lailla iso röykkiö, sipulin murkalla varustettua pottumuustia ja sitten oikein hyväksi paistetut muikut siihen kylkeen, lasipiimää ja ruisleipä, siivuja joku, niin luulen, että ei oo kyllä heti nälkä. Näin, minäpä paistelen nämä tässä pois poikkeen ja katsotaan sitten taas, minkälaisia juttuja saatiin aikaiseksi. Kuuleviin! No niin. Näin. Tämmönen röykkiö tästä nyt tuli, tätä valmista tavaraa. Täällä on nyt tämä pihvi eli file-osasto ja tässä on sitten nämä kokonaiset muikut. Näin. Joo. Kyllä se nyt on niin, että vaikka maailma kaatus nyt, niin se on pakko maistaa yksi. Kuka on ensimmäinen? Arvotaan ensimmäinen uhri. Enten tenten joutuu. Siitä vaan. No. Anteeksi, pyörryin. Joo. Kyllä ne vaan on hyviä kaloja, nämä muikut. Paljosta on semmoinen ihminen jäänyt kyllä paitsi, joka ei ole koskaan maistanut muikkuja. On niitä semmoisiakin ihmisiä olemassa. Mutta tässäpä on tämä lyhkäinen videosarjan pätkä, tai tämä sarja, mitä tässä on, pari vilmiä. Kolme. Joo, kolme vilmiä taitaa olla. No sarjahan se on, kolme vilmiäkin. Niin tässäpä tämä lyhyt muikun käsittely- ja paistotrilogia on nyt sitten päätöksessä, ja siinä on lopputulos. Rapeita muikkuja sekä fileinä että kokonaisina. Näin. Tällä kertaa. Iloisiin kuulumiin ja näkymättömiin.